sinä tervaa soutanut tähän? Eihän minä soutanut. Mutta on veneitä vienyt. No, kaverina meillä ei ollut hevosta, köyhä mökki, naapurin pojan kanssa. Kaverina ollut, kun Kaverina vietiin Ojalaan ja Kosken laski ja juhannusyönä laskettiin Koskia. Meillä on tänään 2 juhlan aihetta. Toinen on tietenkin tämä keskikesän juhla, juhannus. Ja meillä on juhannukseen liittyvää perinteistä ohjelmaa. Kesäillassa soi haitari. Ja pieni tanssilavake on rakennettu tuonne. Makkaraa paistellaan. Ja toinen aihe meille tänä iltana on tämä tässä takana näkyvä muistokiven paljastus. Ja muistokivi on pystytetty koskenlaskijoiden ja tervaveneiden kunniaksi. Ihan ensimmäiseksi tänä iltana voisimme laulaa kaikki yhdessä kansalaislaulu. Laulun sanat löytyvät sieltä ohjelmalehtisestä. Maamme armahin Suomen maa, ihanuuksien rikmen maa. Joka nimen ottoon saarelmaan, kodin tahtoisin nostaa. Joka nimen ottoon saarelmaan, kodin tahtoisin nostaa. Ja paljastuspuheet, juhlalliset avajaissanat tulevat meille lausumaan kotiseutuyhdistyksen puheenjohtaja Väinö Veeta Kaskinen. Ole hyvä. Niin, hyvät kutsuvieraat, hyvät läsnäolijat. Tässä kuuluttaja sanoi, että avajaissanat, mutta minulla on tässä tekstiä hiukan pidempään, jos se jaksattaa 90 minuuttia kuunnella. Kuitenkin tervetuloa minunkin puolesta tähän Suomen keskikesän luonnon tukemaan juhannusaaton tilaisuuteen. Olemme kokoontuneet tänne Syväyksen rantaan siirtämään perinnetietoa jälkipolville. Aiheena on muistokiven pystyttäminen tähän entisaikojen tärkeään ja vilkkaaseen liikennepaikkaan. Aika, jota elämme, on kiireistä, mutta miten oli ennen? Keskitymme nyt Oulujoen tärkeyteen vesiliikennetienä historiamme varhaisessa vaiheessa idän ja lännen vaikutuspiirien rajalla. Muinaisista ajoista alkaen on Oulujoen reitti jatkoyhteyksineen tarjonnut kulkuyhteyden Pohjanlahden ja Vienanmeren välille. Se oli myös yksi viikinkien tärkeimmistä idänteistä. Näitä viikinkejä kutsutaan Venäjän kronikoissa varjaakeiksi. Tästä muistona Oulun seudulla varjakka nimet. Tästä kulki muinaisen Euroopan nelosen itäinen jatke. Tästä kulkivat varjaakit, novgorodilaiset, karjalaiset, niin rauhan kuin sodan miehet. Sota syttyi helposti lohikalasta ja apaja- ja kauppapaikoista. Olivathan muun muassa Turkansaari ja Ruskonkivi eräitä kauppamiesten etupiirien rajapaikkoja. Joki yhdisti, koska maayhteytenä tunnettiin vain polku, ratsutie, kärrytie. Oulun ja Kajaanin linnojen välille alettiin rakentaa tietä vuosina 1605-1610. Tie tuli kesäajopelikuntoon pikkuvihan jälkeen 1740-luvulla. Vene oli pääasiallisin kuljetusmuoto idästä päin tullessa, mutta vastavirtaan ei voitu kuljettaa suuria kuormia. Siksi talviliikenne oli vilkasta. Aina Savo-Karjalan asukkaat kävivät Oulusta suolaa ja jauhoja. Puutavaraa tuotiin Oulun laivaveistämöille jopa Iisalmen seudulta asti. Oulujoen vesiliikenteessä oli tärkeintä tervan kuljetus.
se oli vilkkainta 1860-luvulla. On merkitty muistiin, että näinä vuosina Oulujokea pitkin kulki vähintään 3000 lastivenettä. Ja huomattakoon sitten, että jokainen alaslasku merkitsee myös 3000 ylösnousua. Paluumatka Muhoksen Pyhäkosken kautta oli ennen perkauksia mahdotonta. Perkauksilla avattiin nousuväylä, mutta monet maksoivat senkin käydön hengellään. Kautta aikojen Pyhäkoski ylösnoustessa kierrettiin soutamalla ja sauvomalla veneet Muhosjokea pitkin Syväyksen rantaan. Tässä veneet nostettiin maalle ja vietiin hevosilla Sotkajärvelle. Varhaisempi rantautumispaikka oli Muhosperässä Karjalaisen talon luona. Sieltä on johtanut poikittaisista rangoista tehty telatie Karjalaisen vaaran yli. Veneet vedettiin kölinsä varassa, joskus jopa miesvoimin. Mun kaljastamme muistokiven on täällä I.K. Inhan ottama valokuva-suurennus tältä paikalta. Siitä nähdään millaisille rattaille veneet nostettiin, kun ne vedettiin Sotkalle. Se on tuossa tuo taulu. Kun näinä aikoina korostetaan naisten työn arvoa, niin kuvalla todistetaan, että naiset tällöinkin toimivat muun muassa soutajina ja hevosmiehinä. Tervakaupan koko ketjua on vaikea lyhyesti kuvata. Puitten koloaminen vuosiksi pihkaa tuottamaan, puitten kaato, alkominen, tervahaudan poltto, tynnyrien teko, tuonti Purilailla metsistä, vienti Paltamoilla Ouluun tervahoviin. Sieltä vähäinen korvaus tervaporvareilta ja viinaryyppy. Muutaman päivän olo Oulussa ja vaikea matka tästä Syväyksen kautta Kainuun perukoille. Laskumiehet olivat niitä koskien luotseja, jotka ohjasivat veneet turvallisesti koskien ohi. Valtakirjan siihen antoi 1700-luvulla kihlakunnan oikeus ja myöhemmin maaherra. Tervankuljetus Oulujoella päättyi 1920-luvulla ja alkoi matkailuliike. Jo tervaveneiden päällä kulki matkailijoita. Vuonna 1906 tarjosi Suomen matkailijayhdistys ensi kerran venevuoroja matkailijoille. Matkailijoiden määrä lisääntyi tasaisesti ollen sen noin 2000 henkilöä vuodessa, kunnes se oli suurimmillaan 1937. Täällä on jossakin tieto 4588 henkilöä. Lisäksi toimi yksityisiä kilpailijoita. Onpa puhuttu semmoisesta huippuluvusta kuin 8000 vuodessa. Tällaisen henkilömäärän kuljetus veneillä Muhokselle, jossa he jäivät pois Ömperin rannassa, työllistivät laskumiehiä ja veneenvedättäjiä. Veneenvedättäjiä sanotaan olleen Syväyksessä 22. Ja laskumiehiä oli ilmeisesti Pyhäkosken laskijoita 18. Vuonna 1879 kuljetusvelvollisuus myytiin huutokaupalla Syväyksen keskikievarissa. Tähän asti vanha kyytivelvollisuus periytyi seudun talokkaille pakollisena. Sama ajuri saattoi suorittaa maantiematkan Ojalan-ojalle 4-5 kertaa päivässä, kun vaihtoi välillä hevosta. Voitte kuvitella, että tällä paikalla ja tuolla ylempänä Syväyksen keskikievarissa on ollut vilkasta. Matkailuliikenne Oulujoella ja veneiden maakuljetus Syväyksestä Ojalan-ojalle päättyi 1944 Pyhäkosken voimalaitoksen rakennustöiden vuoksi. Oli muutenkin surullinen sotasyksy. Vielä kerran otti Pyhäkoski uhrinsa vieläpä ennakkoon. Perjantaina 4. päivänä elokuuta 1944 kello 21 jälkeen lähti Ojalan-ojalta 2 matkailijayhdistyksen venettä laskemaan Pyhäkoskea. Ensimmäinen vene törmäsi Leppiniemessä Suitsepuomin vaieriin
katkesi ja 20 ihmistä suistui koskeen. Seurue oli jostain sotilasyksiköstä sotilaita ja lottia. 3 lottaa ja 3 sotilasta hukkui. Ei sinä yönä liioin nukuttu Montalammen rantataloissa. Siihen loppui veneliikenne Oulujoella ja tämä paikka hiljeni. Puustoa alkoi kasvaa entinen silta, tenger ja veneiden nostopaikka ja jäi unholaan. Olemme yrittäneet sitoa yhteyttä menneisyyden ja tämän päivän välille. Meillä on täällä kutsuvieraana viimeisen matkailijaveneen perämiehen Yrjö Merilän tytär ainakin piti tulla hänen leski, mutta ei ole ilmeisesti voinut tulla. 85-vuotias. Hänen miehensä Yrjö Merilä laski onnettomuuteen joutuneen veneen jäljessä onnellisesti Pyhäkosken ohi ja osallistui Montalammella pelastustöihin. He muistavat vielä tapahtuvan 48 vuotta sitten ja mitä tuolloin kotona tapauksesta juteltiin. Lisäksi täällä pitäisi olla ainakin keskin suvun jälkikasvua, Pentti Kesti. En tiedä, onko täällä meni Posiolla tai Ranualla käymään. Sitten, soutan jo tyttö Hilja Ojala, mutta sitten tämän jälkeen, ken haluaa, niin voi jututtaa heitä ja juttuahan syntyy tietysti muutenkin. Ja tietysti täällä on, minä en tunne kun pikkusen nuorempi, niin en tunne ketä täällä kaikkia on näitä laskumiehiä ja soutajia ynnä muita. Tervetuloa tähän Vuoksenkotiseutuyhdistyksen ja Mäntyranta Honkalan kylätoimikunnan hankkiman Syväyksen kiven paljastustilaisuuteen. Eräänä Suomen itsenäisyyden 75-vuotisjuhlavuoden Vuoksen tapahtumana. Pyydetään suorittamaan muistokiven paljastus, jonka suorittavat aloitteen tekijä, poliisitunnelus Martti Lukka ja Mäntyranta Honkalan kylätoimikunnan edustaja Kalevi Pirilä. Jos Kalevi Pirilä sitten lukee tuosta, mitä tuossa laatassa sanotaan. Kiitos. Oulunjoen tervan soutaja ja kosken laskijat sauvoivat veneensä tähän Syväyksen rantaan, mistä ne vuoteen 1944 saakka siirrettiin maise koskien yläpuolelle, Sotkajärven. Muistuttakoon tämä kiilti jälkipolvien entisajan rikkaasta koskenlaskija perinteestä. Suomen itsenäisyyden 75-vuotisjuhla vuonna 1992 Vuoksen kotiseutuyhdistys ry, Mäntyranta Honkalan kylätoimikunta. Mulla on nenästä ja korvasta, tänään mennään sinne.
Kotiseutuneuvos Martti Lukka on kirjoittanut tätä tilaisuutta varten sanat, jotka minä nyt luen. Koskenlaskijat. Laskitte kuuluisia Oulujoen koskia, pyhän vuolaan virran tällin putouksen. Souditte aaltojen soittaessa urkujaan, yli ärjyvien koskien laineiden. Kosket vahtosivat kuin myrskyisä meri, kohinallaan ilmaisivat vapauttaan, lauloivat lauluvaan loputonta, keinuttivat soutajaa laineillaan. Luonnon jylhä kauneus ympärillä, aaltojen harjas vahtoisina nousi. Myrskyjen leikit pisaroina välkkyi, vene virran viemänä laineilla sousi. Kalliot jyrkkinä rannoilla kohosi, laineet loiskien huuhteli rantaa. Kylä elämää hetken ilmaisi, talojen päät tervehti soutajaa. Isät tervaa souti, lauttoja laski, perinteet vievät vuosisadan taa. Nyt kosket on lakanneet laulamasta, vain muistoissa aalloilla keiluassaan. Koskenlaskijat, kuullut soutajat, nyt tahdomme tehdä teille kunniaa. Muistomerkin tänne pystyttää. Tämä muistorikas ranta sen velvoittaa. Nuori polvi, vaalikaa heidän muistoaan. He taidollaan ovat sen ansainneet. Ken kerran on pyhän pauhuja kuunnellut, pyhän muistoissa soivat sen säveleet. Sitten nämä hankkeen toteuttajat, kotiseutuyhdistys ja kylätoimikunta haluavat luovuttaa tämän muistokiven Muhoksen kunnan huolenpitoon ja pyydänkin kunnan edustajaa tänne tulemaan ojanemaan hänelle tämän kansion. Tässä on lyhyesti vain sanottu luovutuskirja, joten luovutamme Muhoksen kunnan huolenpitoon Syväyksen kiven. Liitteenä on maanomistajien ja hankkeen toteuttajien välinen sopimus. Sitten nuo allekirjoitukset. Hoidetaan ne tässä vähän. Arvoisa juhlaväki, voiko olla tämän juhlavampaa tilaisuutta? Suomen kesä kauneimmillaan. Vietämme itsenäisyytemme 75-vuotisjuhlavuotta. Ja niin kuin tuossa kotiseutuyhdistyksen puheenjohtaja mainitsi, me olemme erittäin kulttuurihistoriallisella paikalla. Me nuoremmat emme varmasti tiedäkään, kuinka tärkeää tämä paikka on ollut liikenteelle Pohjanlahdelta Vienanmerelle. Varmasti tämä tilaisuus on niin kieltä ylentävä ja minua ainakin itseäni henkilökohtaisesti herkistävä näin juhannuksen keskikesän juhlan aikaan. Onkalan Mäntyrantan kylätoimikuntaa ja kotiseutuyhdistystä ja tämän patsaan aloitteentekijää Matti Lukkaa haluan kiittää tästä erittäin arvokkaasta työstä. Tässä on tullut kunnalle yksi velvoite lisää, että se pitää tämän alueen niin edullisessa kunnossa, että se vastaa niitä vaatimuksia, mikä tämä arvokas patsas tässä vaikuttaa. Ja vielä yksi erittäin tärkeä asia. Tämä patsas on tullut yksityisten maille. Mä haluan Muhoksen kunnan ja näiden järjestöjen puolesta kiittää maanomistajia Antero Pohjolaa ja Vilho Polvea siitä, että he ovat tämän maan luovuttaneet tähän käyttöön. Ja me varmasti kaikki uskomme,
että tämä alue tulee olemaan erittäin vilkkaassa käytössä. Vuosikymmenet ja sadat tästä eteenpäin. Paljon kiitoksia. Ja nyt on tervehdysten vuoro. Hyvää juhannusiltaa tai aattoiltaa, hyvä juhlayleisö. Olen liikuttunut seisomaan tällä paikalla ja muistelemaan nuoruusvuosiani, sillä muutaman kerran oli onni olla mukana nostamassa venettä tältä paikalta ylös. Ja olen joutunut kertomaan tästä Oulujokivarren liikenteestä ja muistelemaan moneen kertaan siellä kaukana vieraalla maalla. Ja olen myös tavannut henkilöitä, jotka on aikoinaan, Amerikan suomalaisia, jotka on aikoinaan olleet laskemassa Pyhänkoskia ja vielä muistavat ne ikimuistoiset hetket, mitä he kokivat ja ne tunteet siellä Jylsissä koskissa. Ne ei unohdu heiltä koskaan. Kun kuulevat, että meikäläinen on täältä samalta rannoilta lähtöisin, niin he aina muistelevat niitä retkiään, kun he olivat Suomessa käymässä. Vielä muutamia on siellä elossa ja vien tästä juhlasta terveiset heille. Ja myös haluan onnitella tätä teidän kotiseutu rakkautta, että olette tämän arvokkaan paikan halunneet säilyttää muistona tästä liikenteestä ja tästä kaikesta, mitä tämä syväys edusti silloin aikoinaan. Niin kuin jo tässä kuulitte, niin tämä on hyvin arvokas ja tärkeä paikka ollut aikoinaan. Haluan teille, rakkaat ystävät, sanoa, että minua tämä kaunis kotiseutu täällä, niin tämä kesän perästä aina muistuttaa mieliin, että en malta olla tänne tulematta. Ja niin kuin tänä iltana, niin Suomen kaunis luonto näyttää meille parhaat puolensa. Että olkaa onnelliset, että saatte elää täällä rakkaassa kaudessa Suomen maassa. Kiitos. Niin minun serkkuni tässä tuli huomauttamaan, että kaikki ei tiedä, missä minä asun. Asun Yhdysvalloissa, Floridassa, olen ollut siellä 28 vuotta. Ja nyt niin eläkkeellä ollessa niin joka kesä käyn täällä Muhoksella ja Utajärvellä, missä minun lapsuuskotini aikoinaan oli. Ja täällä liikun ympärissä yli Suomen maan. Olin 2 kuukautta sitten tulin jo Turkuun ja meinaan olla koko kesä. Että hyvää jatkoa teille. Täällä on jo lausuttu kiitoksia tänne kotiseudun yhdistykselle ja tilatoimikunnalle, mutta minulla on erikoinen syy lausua teille kiitos, että kun mulla tuli vaan kerran tämä ajatus mieleen, että kun on aina tästä syväyksen sivuun kulkenut, niin muistui se vanha aika mieleen. Mä muistan kyllä, että vedetä vietiin ylös ja minun isänikin oli 800-luvulla muutaman kesän mitä ajanut täällä. Tähän pitäisi saada joku muistomerkki. Kun tämä näin erinomaisella tavalla on suoritettu tämä tehtävä, niin minulla on myös lausua kiitollisuuden osoitus teitä kohtaan ja kiittää teille tämän työ tehnyt näin ansiokkaasti. Sillä tämä on tosiaan niin hyvin suoritettu tämä tehtävä, niin kuin kaikkien silmässä huomaa. Kiitos. Kiitos. Nyt meille lausuu runon Muhoksen vanhimpia Antti Kukkonen. Kievarin isäntä Heikki Asunta. Kun nuori olin mielin luottavin tiepuoleen majatalon pystyin, niin huoneet avarat ja kauin joita enäktä monia niin mainioita. Ja sydän oli nimi Kievarin. Ja herra ilon ensi vieraakseni, hän päiväpaisteen talon tullessansa toi. Hän lauloi, liverteli, söi ja joi. Enimmäkseen akkameen kanssa askaroi. Aikansa mellasti tuohon makramatta meni. Mut kumman kyllä vuotta
monta muistelin mä Herraa huoletonta ja muistan häntä jo vieläkin. Ja sitten tuskan taloni mä sain. Nimeksi hän piirsi pessimisti ja kaiken pataluoksi hän pesti. Nyt päivän menneitten ja tulevain. Nyt yksin olen, autiot on huoneet, on vieraat, kellarini kuivin juoneet. Leivän syöneet viime murikkaan, akanoista einettäni pöyhin. Krouvoneesta kaikista on köyhin. Ei kielu. Kauas jääneet ajat menneet, kun Pyhäkoskella uisteltiin. Silloin saatiin paljon lohta ja aina menneitä muisteltiin. Ne ajat on nyt kauas jääneet ja aika hiljalleen pois noittaa. Ja vesimassojen alle ne kalarannat on jääneet. Ja vesimassojen alle ne kalarannat on jääneet. Kiitoksia siitä huomaavaisuudesta, että te muistatte vielä tätä Suletin Mooslaa, että olenhan minä varsinaisestikin kunnan jäsen, kun minulla on vähän kiinteistöjäkin täällä sekä tässä kylässä että siellä Laitokarjan kylässä, joka on minun kotikyläni. Tälle Mäntyranta-Honkalan kylätoimikunnalle ja kotiseutuyhdistykselle haluan kyllä esittää parhaimmat kiitokset tästä, voi sanoa, että suoranaisesta saavutuksesta ja siitä, että me olemme tosiaan, niin kuin valtuuston puheenjohtaja sanoi, niin voineet kokoontua tähän historialliseen hetkeen. Satojen vuosien aikainen kulkuperille katkesi 1940-luvun puolivälissä sen takia, kun ihminen ajatteli, että näin on parempi, että se valjastetaan sähkön tuotantoon. Nyt jälkeenpäin ajatellen voi kyllä sanoa, että jos meillä olisi vapaa Oulujoki, niin ottaa huomioon liikennevälineiden kehitykset ja muut seikat, niin ilmeisesti kestäviä työpaikkoja meillä koko Jokilaastossa olisi enemmän pitkällä tähtäimellä ollut kuin mitä tämä nykyinen systeemi on tullessaan. Kun kylä saa aikaan tällaisen väenpaljouden, niin voi sanoa, että ja kylän toimikunta, että se on paljon kehittynyt. Kun nyt minullakin on se oma kunnallinen projekti siellä Keski-Suomessa, niin voi sanoa, että kyllä siellä on myös yhtään 2 hyviä kylätoimikuntia siinä kunnassa, mutta tämän kunnan ja tämä Honkalan Mäntyrännan kylätoimikunnan saavutus niin on, voi sanoa, ainutlaatuinen. Sillä on viehättävä ja nuori puheenjohtaja, niin kuin on kuulemma koko esikuntakin. Hirveästi tälle kylätoimikunnalle esitän parhaimmat kiitokset. Minun kotini on siellä Oulujoen Törmällä Laitokarjan kylässä ja minun ensimmäinen muistikuvani Oulujoelta on, kun me mummon kanssa menimme niin sanottuun alakauppaan, eli Vuoksen osuuskaupan Laitokarjan myymälään. Ja vettä oli paljon. Minä muistan, että me vedimme sen veneen maantien laidalle. Ja mummo sanoi, että ei saa vetää niin pitkälle, ettei linja-auto aja siihen pahvettu. Ja niin kuin kotiseutuyhdistyksen puheenjohtaja tässä sanoi, tämä on ollut 2 maailman raja. Ortodoksisen maailman ja roomalaiskatolisen maailman. Eli läntisen ja itäisen maailman raja on tässä ollut muun muassa näillä seuduilla. Ja tämä rajaseutu on vaihdellut moneen kertaan, kunnes se vuonna 1995 täysin rajasta siirtyy sitten lähemmäksi nykyistä paikkaa, tämä itäraja. Voisi sanoa, että lähemmäksi tätä nykyistä paikkaa. Semmoinen omalaatuisuus on tämä Pohjois-Pohjanmaan historiassa, että nimenomaan Liminassa
tuossa niin sanotusta rannasta, Transkosvenska, kehittyi tämä Pohjois-Pohjanmaan semmoinen keskeinen asutusseutu, eikä semmoisesta paikasta, johon se luontaisemmin olisi kuulunut, eli Oulujoen suusta. Mutta se johtui siitä, että tämä seutu oli kerta kaikkiaan niin rauhaton, ettei tänne voinut sitten semmoista pysyvämpää asutusta perustaa. Ne vanhat, jotka ovat tällä paikalla siinä entisessä liikenteen muodossa olleet, niin heille se on kyllä muistojen paikka tämä. Mutta se sykähdyttää kauempanakin asuvaa kuntalaista. Sydämelliset kiitokset kaikille niille, jotka ovat olleet tässä vaikuttamassa tähän iltaan ja tämän illan tapahtumaan. Kaikille toivotan hyvää juhannusta. Kiitos,